Viva Juanita. Olipa jotenkin miato. Mut hei, jotenkin tervetuloa Espoon, lähtee tää vähän tajuton meteli. Mä ajattelin, että vois tänään hiljaa. Et vois tänään pitkästä aikaa kuvailla maideita. Ja mä oon nyt menossa töihin. Tietysti mun pitää kaskella lippulaivas postissa. Ja sit mä oon töihin. Mä oon jotenkin myöhässä aikataulussa ihan sikana. Niin mulla tulee varmaan tajuton kiirekin tässä vielä. Jotenkin yrittää autoja mun yli. Niin kun älä puhuta samaan aikaan puhelimessa, kun ajat naikkonen, hyvä. Koskee kaikkia ihmisiä. Nyt mä käymään postissa nopeasti ja sit mä ryntään Dösään, toivottavasti kerkeen. Mä oon nyt hetken ollut töissä. Kerkesin vielä aikaisempaan bussiin, kuvitelkaapa sitä läppää. Mulla on asiakas tuolla penkissä, mun tii nopeasti kärsinyt värit heittää päähän, yms. Ja nyt on töissä hetken ja näin pois päin. Ja nyt mä vastaan puhelimeen, joku soittaa. Siis mulla on täällä nyt niinku tupa täynnä asiakkaita kirjaimellisesti. Siis tuolla istuu Greete. Nuoruuden kaveri, sanotaan näin. Me tutustuttiin yläasteella, ei vaan ala-asteella. Aivan, juuri näin. Greeten koko perhe tuli tänne nytten värjäämään tukkaa. Tai no nuorimmalle ei laiteta väriä päähän, mutta leikataan tukka. Mut näytän kohta Greeten tukan valmiina ja kans Greeten mamman tukan valmiina. En nyt ehtinyt tietystikään sit ottaa niinku ennen kuvia tai mitään, koska olen typerä. No niin, työpäivän pulkassa. Jotenkin siis niinku, en oo ihan varma, mut on aika varma, en uskaltanut vielä kattoo. Mä sähläsin ton äskeisen klipin kanssa tosi jotain. Että jos niistä hiuksista, äskeisistä hiuksista ei näy mitään, niin mä oon sit vaan niinku sählänyt ja poistanut sen pätkän. Tiedättehän, oikea taituri. Anni on siellä. Me ollaan lähdössä kotiin. Siis Anni, mä menen Annin kyllä niinku suurpeltojamme ja siitä sitten. Bussilla kotiin. Mut joo, pistetään puljuu kiinni, mä haluan kotiin. Oh my god, voidaan käydä syömään. Itse mun mobiili. Kyllä. Noniin, me lähdetään nyt syömään Anninkaan jonnekin. Mulle soittaa vissiin joku. Joo, mulle soittaa joku, mun pitää ehkä vastata siihen. Tää valo on niinku slaying my life. Okei, nyt joku oikeesti soittaa mulle, ennen kuin mä reagoin tähän edelleenkään. Hallå? En Teemu på här! En Teem! Teemu, mitä sä teet? Mitä? Ajan auto, onks se nyt suoras? Onks tuolla... Onks tuolla tilaa liikaa? Ei. On pakki, mä en kestä. Tässä on tosi huono kaasu, ihan tätä. Turpa kiinni. Anni. Tää ei oo mun auto. Mä oon luontainen kuski, minkä mä sille voin. Niin, minkä sä sille voit. Tuo oli jotenkin nyt vähän banaani tuo koko auto. Siis nyt Kiljojen kotiin. Mulla on, siis Annikin on tulossa meidät pyörähtämään. Mut mulla on siellä sellaiset kubien meikkiboksit odottamassa. Nyt mä niinku päätin, että tänään on se päivä, kun mä oikeesti saan aikaiseksi laitettua ne siihen nätisti. Ne on varmaan tossa viikon verran, 2 viikkoa varmaan kohta pyörinyt pöydällä, tyhjänä, kun ne vois olla nätisti käytössä. Mut nyt niinku Kiljojen juoksen kotiin, koska haluan laittaa ne niinku nätisti. Koska mä oon nyt ihan niinku 100% varma, että joku tulee kysymään, että mitä sulla on huulissa ollut tän videon aikana, niin mä nyt ajattelin, että mä näytän teille, mitä mulla on huulilla, niistä ei tarvi kysyä, mitä mulla on huulilla. Mulla oli tosiaan huulilla tänään Anastasian tällainen liquid lipstick sävyssä Catherine. Olen pitänyt erittäin paljon itse tästä. Ja tää on pysynyt jotenkin kuin tauti. Mä lisäsin tänään yhden kerran sen jälkeen, kun me käytiin Anninkaan syömässä, niin mun mielestä on niinku aika hyvä veto. En malta odottaa, että saan näitä lisää. Milloinkohan kiksiin tulee oikeesti restock näistä, koska haluan. Haluan niitä kaikkia nudesävyjyms. Ja tosiaan mun pitää ehkä vähän adressaa mun kulmatilannetta. Tosiaan mulla mä vaalinsin viime viikonloppuna mun kulmakarvat tollaista Halloween-videota varten. Niin siitä syystä mun kulmakarvat on nyt erittäin vaaleet. Mut mä oon niinku oikeestaan niinku elänyt tälle tilanteelle aika paljon. Niinku haluan kuulla MP:tä vaaleista kulmista, mitä mieltä olette. Koska mun mielestä on oikeesti aika superkivat, oon niinku nauttinut näistä. Mut täytyy katsoa kuinka kauan mä jaksan näitten kanssa pelleillä, että voipi olla, että mä palaan mun normaaliin tummiin kulmiin aika pikaisesti.
Mut mä ajattelin Teemun kanssa, että me tehdään mulle kasvohoito vielä tänään, niin näette sitten, että miltä noin kulmat näyttää. Mut halusin kertoa teille, mitä mulla on huulissa, eli Anastasian liquid lipstick värissä Catherine. Tää oli varmaan ihan päähänurilla osuttu, mut... No niin, itse asiaan. Tässä on hei tota, nää kubien laatikot, mitkä mulle lähetettiin. Ne on tosiaan tällaisia meikkilokerikkoja. Ja siis niinku oon etsinyt tällaisia ihan superkauan, ja siinä ne nyt on. Ne on ollut tässä mun oikeesti tässä siis pöydällä, varmaan niinku kohta 2 viikkoa. Eli tässä on tää huulipunatorni, niin tän nimi on The Douches Transparent. Sitten täällä on tää meidän isompi kaveri, joka on The Queen. Ja sit sen päällä on vähän tollanen pienempi, joka on The Princess. Nyt ruvetaan hei lätkiin meikkejä näihin. Mun meikkipöytä näyttää meinaan kaaukselta. Koska mä haluan nää pöydälle, mä haluan nää käyttöön. Nää on ollut way too long tässä pöydällä vaan pyörimässä. Niin tosiaan hei, nyt kun tota Teemu on vähän väliaikaisesti nyt asunut täällä mun luona, niin tota, mä ajattelin, että Teemulle on ihan kiva jättää tästä muutama tällainen lauta ainakin nyt hetkeksi, koska mulla on tossa reilusti lisää tilaa, niin mun meikit kyllä mahtuu sinne. Niin Teemu saa itse tulla järjestelemään tähän nyt omat meikkinsä jotenkin fiksusti. No niin, nyt on meikkipöytä niin kun aseteltu taas kuosiin. Jotenkin superlikainen tämä peili. Yök. Mut siis Teemu laittoi tänne sen tavaroita vähän sen. Itse asiassa tämä mahtuu ihan sikana. Tää on oikeesti niin aikuisten oikeesti tosi iso niin kun näkyy, niin wow. Niin näihin mahtuu ihan sikana tavaraa. Näissä ei niin kun todellakaan mitenkään full kapasiteetti vielä käytössä. Niin kun näkyy, niin on kyseessä iso loota. Sitten täällä on vähän highlightereita. Nikke sai oman luoton, ihan vaan koska Nikke. Mä oon aina ärsyttänyt, kun tässä on tässä pöydällä ihan sikana kaikkea tavaraa, niin mä nyt sain tästä niinku suurimman osan pois. Meikkivoiteet varmaan tuun pitää tossa ja setting spray -puuterin, koska niitä mä käytän joka aamu kirjaimellisesti. Tää oli ehkä yksi mun lemppareista. Kattokaa sitä. Se on massiivinen. Ja siinä on massiivinen määrä huulipunia. Mut siellä on hei tota mun soft matte lip creamit muun muassa. Sit siellä on yksin liquid seudeja. Ihan sikkenä koko nää 2 riviä Jeffree Starin huulipunia. Sit mun uusin tulokas Anastasian huulipuna. Laitoin nyt kontorkitin tohon, koska se nyt vaan niinku jotenkin sopi siihen. Sit näin sai puutereet tälleen tosi kätsästi. Mulla on täällä mun Sigman poskipuna. Nyksin illuminaattori. Sitten täällä on Bobbi Brownin highlightti. Sitten täällä on mun nää tota sinisen peittejä ja tota punaisen peittejä. Ja sit Joe Blascon meikkivoide. Toisella puolella on pari Make Up For Everin puuteria. Ja sit siellä on, tää on mun yks lemppari puuteri niinku asettamiseen, Nyxin HD. Aloo, voitko tarkentaa? Olen täällä. No tää on hyvin Nyxin HD Studio puuteri. Tää on ihan sika hyvä, mä tykkään nyt tästä meikin asettamiseen ihan sikana. Tää on HD puuteri, tonkaan pitää olla aika varovainen, ettei tuu övereitä. Sit mä sain sopivasti tungettua mun Veramoonan tänne. Tää on se, missä hulutetaan siveltimiin niskatoon erilliset värit. Sitten täällä on vähän Make Up For Everin bronzeria ja sitten täällä taitaa olla vikassa. Täällä vikassa on mäkin poskipuna. Sitten tuolla on Nyxin näitä. Tää on oikeesti siis niinku kehitysvammainen tää mun kamera. Mut täällä on tota... Haloo! Niin täällä on Nyxin nää tota lip lingerieit rivissä täällä ylhäällä. Sitten sen alla on näitä full throttle, tällaisia huulipunia, mattahuulipunia. Näistäkin tykkään hirveän paljon. Laitoin nyt, girl, minun matka. Laitoin nyt tähän oikeesti aika ison valikoiman kaikkea, että voisit vähän valikoida. Sit täällä toisella puolella näitä Nyxin uutuuksia kanssa. Näitä Cosmic Metallics juttuja. Nääkin ihan sikakivoja. Näitä on kierivärisiä, nää on tällaisia metallisia niin kuin huulipunia. Ihan sikakivoja. Tätä sinistä on nyt jo käyttänyt yhteen lukkiin, tää on ihan sikakiva ainoskin oli. Mut sellaista. Siinä nyt on mun meikkipöytä niin kun kaikessa kokonaisuudessaan. Sit mä ajattelin, että mä tänne keräilen, jos musta tulee jotain lehtijuttuja ja jotain tällaisia, niin mä keräilen sit tänne yläluotaan ne. Tää oli ihan sika jännittävä juttu. En tiedä, ootteko edes tietoisia vielä, mut mulla tosiaan on hei meet and greet Stockmannilla
kyseisinä päivämäärinä, mitä siinä lukee. Eli 24.10. 16.15-17.30 mulla on meet and greet Stokkalla Helsingissä, niin pistäkääpä päivämääriä ylös. Ihan superjännää. Ja sit mulla on tää Kosmon juttu, missä oltiin Teemun kanssa mukana, niin halusin tietysti sen säästää. Laitan niitä tähän isoon lootaan, kun haluan, että ne on tässä näkyvillä. Kun nämä on mulle tällaisia isoja saavutuksia, niin haluan niin kuin säilyttää niistä niin kuin jotain tällaisia kivoja muistoja. Sitten mulla on kans täällä mun meikkipöydässä. Mä en varmaan ikinä tuottaa tätä pois, mutta tää on tää Nordic Face Awards juttu. Tollainen lappunen. Haluan pitää sen tuossa muistukkeena siitä. Samoin tän ykkösluukin, tän sulkajutun. Koska se oli ihan sikaihana kokemus, niin en halua unohtaa. Tiedättehän kun nyt unohdan, jos mulla ei ole minkäännäköistä muistutusta asiasta, mutta haluan pitää ton ihan vaan niin kuin muuten vaan tossa. Ja sit on laittanut kans mun Tupecon vuoden kauneuskanava-palkinnon tänne meikkipöydälle. Koska tää on mun tälleen pyhättö. Pyhättö. Onks pyhättö sana? Mikä sana se on? Onks pyhättö sana? Are you serious? Noin, tolta näyttää mun meikkipiste nytten tällä hetkellä. Jotenkin mä halusin jotain tänne ylöskin, jotenkin nyt supertylsän näköistä. Mut joo, tollanen meikkipöytä. Niin ja itseasiassa mulla on teille koodi näistä meikkilaatikoista. Et jos te haluatte itse ostaa näitä meikkilaatikoita, niin mä jätän tohon alas linkin, mistä voitte käydä vähän kurkkailemassa, että what's up. Siellä on muun muassa nämä kaikki mallit, mitä mulla on tässä nytten ollut näkyvillä. Ja jos te käytätte koodia Henry Harjosolainen, niin saatte -20% kaikista teidän ostoksista. Aika kiva. Kiva alennus tollanen. Jakupielle laatikoista arvostan erittäin paljon. He ovat erittäin hienoja. Pidän heistä. Jotenkin niin tällaisia olen etsinyt ja nyt ne täällä sitten muveloi. Siis mulle jotenkin jäi yksi tällainen kokonaan niin tyhjäksi. Musta tuntuu, että me heitään tää vessaan, niin kuin tiettekö te, kasvojen pesukosmetiikalle ja muulle tollaselle hölppärölörpälle, mitä vessassa käytetään. Tämä joutaa sinne, koska haluan, että tänne pääsee helposti. Ja nyt et pääse tänne ollenkaan. Jotenkin voisin pyöritellä tätä koko yön. Niin en pyöriä. En rollade. Päätettiin nyt, että tehdään Teemun kanssa mulle kasvohoito. Teemu tuolla puhuu Arnirnan kanssa puhelimessa. En Arne. Mutta joo, nyt mä otan ripset pois, koska se on päivän kohokohta. Jotenkin niinku, eikö ollut kiva meikki tänään? MB tästä meikistä haluan kuulla. Mut joo, nyt niinku lähtee ripset, koska kasvohoidossa ei voi olla ripsien kanssa. Surprising. Noin. Nyt mä otan meikit vielä pois ja mä hyppään tonne Teemun hoiviin, niin saadaan living iho. Siis mulla ei tosiaan nyt tällä hetkellä ole kulmakarvoja. Tai siis on, mutta ne on valkastut. Mutta näyttää kivalta meikin kanssa. Näytän vaan vähän kaljulta näin. Kerropas Teemu nyt vähän meiltä tästä kasvohoidosta. No me puhistetaan tuolla V10+, sillä kuoritaan itse asiassa pikkusen höyryä kasvoille. 3000 asteista! Ihan vähän mekaanista puhistusta. Sen jälkeen laitetaan toi Clinikin Pore Refining Solutions Savinaamio. Ja sen jälkeen sitten tehdään hierontaa. Sen jälkeen laitetaan seerumeita ja öljysekoitus tonne ja kosteuttavan naamion yöksi. Eli onks me nyt ekstra minty huomenna? No, aika lailla silleen, että sun naama tippuu. Tää tuntuu ihan superjäykältä naamassa. Erittäin loistava savinaamio Kliikiltä. La purkkade. Living. Jos mä muuten toin yksin paketti sun, mikä tuolle? Eikö se oo sun? Onko? On. Ai jaa. Super living. Mennään katsomaan kohta sen yksin laatikko sieltä. Haluan ihan sikana nähdä, mitä siellä on siellä. Luulen, että se on Teemu. Siellä joku toinenkin paketti oli sulle. Ai mulle? Niin. Eikö se ole kahtunut? Eikö se ole sun? Ei. Onko se sokea? No joo. Okei. Okay. No mennään katsomaan kaksi laatikkoa. Yksi ja joku toinen. Ei niin kuin tuosta Teemu nyt aikaisemmin sanoi, että tää laatikko oli tullut mulle. Mä luulen, että on tullut Teemulle. Mutta täällä on kirje. En kirje, pohjaa. Haluaisitko tietää, mitä täällä kirjan sisällä on? No ette saa tietää tietystikään. Täällä on tosiaan 10 I Love Me-messulippua. Tosiaan nämä liput oikeuttaa yhteen päivään, yhteen vierailupäivään. Ja tosiaan noin messuthan kestää nytten tämän viikon, eli 21.–23.10. Niin nyt perjantai, lauantai, sunnuntai. Ja tosiaan, en ole tätä hirveästi missään sanonut vielä, mutta nytpä sen sanon. Mä oon tosiaan tavattavissa myös. Nyksin pisteellä lauantaina
tuolla Isle of Me-messuilla. Mä oon silloin siellä pyörimässä. Elikkä mulla on siis ihan meet and greet kello 13-14 siellä. Ja se, miksi mulla näitä lippuja on tässä, sen takia, että mä pystyn arvovaan nää teille. Mä haluan tehdä samalla näiden lippujen kanssa kuin Tubecon lippujen kanssa. Eli mä lätkäsen nää Snapissa taas jossain vaiheessa arvontaan ja onnekkaat sitten pyörähtää paikalle ja saa lippunsa. Mutta olkaa kuulolla, käykää katsomassa se mun Snapchat tuolta, se löytyy ihan nimimerkillä Henry Harjusola sieltä, niin käykää katselemassa siellä mun maistoriin, sitten pamahtaa yhtäkkiä, että täällä näitä nyt sitten olisi. Ja tietysti sit kannatan tulemaan lauantaina sinne moikkaamaan mua näillä lipuilla, mutta siitä sitten lisää Snapchatissa, menkää ja käykää etsimässä mut Snapchatissa, niin sieltä sitten näette, kun nämä liput menevät jakoon. Ja mä nyt avasin täältä tällaisen toisenkin paketin. Täällä on siis hirveä kasa niin kuin Real Techniquesin siveltimiä. Kuin kivaa. Mä en oikein kokeillut edes Real Techniquesin siveltimiä. Niin kuin nyt pääsen kokeilemaan. Ihan superkiva. Katsotaan mitä muuta täällä on. Oliko tää vaan siveltimiä? Tää oh my god. Kattokaa, jee. Ihan sikakiva. Täällä on tällaisia yksittäisiä. No on sikakiva ja tykkään ihan sikana. Oh my god. Ihan sikana ripsiä. Mitä? Oh my god. Nää näyttää ihan sikakivoilta. Herra jestas. Seriously. Nää näyttää ihan sikakivalta. Mä oon etsinyt ihan sikapitkään jotain. Mä käytin yhdessä vaiheessa tosi paljon kissiritsuja. Mut nyt mä kokeilen näitä Ailuren ripsiä, että oisko nää tällaiset näitten whispies-kivoja, kun mä oon etsinyt vähän luonnollisempia ripsiä nyt itselleni käyttöön. Don't get me wrong, mä rakastan tosi tuuheita ripsiä. Niinku supertuuheita, niinku tiedätte, noin mun New Bouncemin ripset. Ne Dragon Lead on ihan superpaksut, mut mun mielestä tällaiset whispiesitkin oikeesti tosi kivoja. Esim. Arkena just, ja miksei ihan niinku juhlassakin. Ne saa ihan erinäköisiä luukkeja aikaiseksi, kun taas saa sen supermassiivisilla ripsillä. Ja näistä mä oon kanssa ihan sika niin kun innoissani näistä Real Techniquesin siveltimistä, koska näistä hirveästi on mulla kysellään. Niin nyt mä pääsen sitten tosissani testaamaan myös näitä. Ihan superkivaa. Kiitoksia he ihan sikana Procareille näistä tuotteista. Siis oh my god, mä oon niin rantan netin kanssa, niin kuin mitä? Siis nyt muistatte varmaan yksi päivä, kun rantasin tästä kyseisestä nettiasiasta tuolla Snapissa. Ja meillä kävi täällä sitten Elisan tällään huoltomies katsomassa, tai joku, mä en tiedä kutsutaanko niitä huoltomiehiksi. No anyway, Elisalta kävi sellainen miekkonen täällä pyörähtämässä ja vaihtoi meidän modemin. Ja kaikkien piti toimia, mutta tää netti ei edelleenkään toimi. Toi väittää kyllä, että sen pitäisi toimia, mutta tää vauhti on niinku tätä luokkaa. Ja niinku mä en nauti tästä. Tää ei niinku vaan toimi. Ja kun tää väittää toimivansa, niin se kestää 6 vuotta, että se oikeesti lataa tämän sivun. Täytyy varmaan soittaa sinne uudestaan, että tää netti ei edelleenkään toimi. Jotenkin niinku tää taas tarkennus perunoitsee jossain ihan seinillä. Mut jotenkin olin menossa nyt lukemaan niinku kommentteja tosta mun eilisestä videosta. Nyt siis niinku kyseessä on tää Halloween Ghost -räjähdys. Ja tää on nyt jotenkin niinku ekstra niinku aiheuttanut tuntemuksia niinku ihmisissä. Okei, naurattaa tällaiset though yli kaiken. Kiljun. Mut tää on nyt jotenkin aiheuttanut hirveesti niinku peppukipeyden määrääkin. Jotenkin niinku erittäin paljon niinku vihaisiakin ihmisiä, jos asia niin voisi ilmaista. Tän videon idea oli vaan siis kirjaimellisesti olla vaan hauska vitsi. Me oltiin ihan, siis mun kaverin kanssa superneroja, kun me keksittiin tää idea. Et hitto, me tehdään sellainen haamumekki, että niinku, kyllä niinku menee niinku ihmisiltä jalat suusta. Hirveen tosissaan ihmiset ottanut tällaisen oikeasti tosi isolla vitsillä tehdyn videon. Tosi suuri osa teistä on oikeasti tajunnut, että mä tiedän sen. Mutta täällä on vaan tosi paljon peppukipeyttä täällä kommenteissa. Mut joo, halusin nyt vähän adressaa tätä tilannetta, koska ihmiset oli hirveen niin kuin kiukkusia täällä kommenteissa. Ja oli ehkä vähän väärinkäsityksiä tämän videon suhteen. Ja täällä hirveen niin kuin debate käynnissä, niin halusin vähän keskustella asiasta kanssanne. Jotkut on varmaan huomannut Stokkan seinällä tuolla Helsingissä, niin siellä on ihan super iso grand opening, sellainen räjähdysmainos siellä Stokkan seinällä. Ja mun tää kuva on siellä. Oh my god, mulla on joku snappi. Mä otin siitä niinku screenshotin, mun on pakko näyttää teille. Siellä se on.
Stockmannin tossa niin kolmen sepän patsaan vieressä on ollen super ison yksin mainos ja meitsi on siellä. Tää on oikeesti ihan super, super hassu fiilis. En niin kuin muulla en voi niin kuin tätä kuvailla. Mut tosiaan mulla on meet and greet Stokkalla ensi viikon maanantaina, eli tarkempi päivämäärä on 24.10. Ja mä oon siellä tosiaan 16.15-17.30 tavattavissa, niin ois kiva, jos tuutte sinnekin mua moikkaamaan. Tosiaan nyt on toi I Love Me-messu juttu tulossa lauantaina, ja sit tulee maanantaina tämä juttu. Molemmat nyksin juttuja, mutta ihan super jännittävää. Toivottavasti hei nautitte tästä My Daysta. Jos tykkäsitte tästä, niin pistäkää peukut tuolta alhaalta ylös. Ja tietysti, jos haluatte nähdä mun pyöräinstapalloilua useamminkin, niin paina tuolta, että tilaa. Ja me nähdään ensi videossa ja toivottavasti myös mun miten kriiteessä tämän videon osalta. Tää olisi nyt sitten tässä.